Kato. Morjesta! Se on Petri täällä. Mä näköjään voitin jonkun palkinnonkin, eli kiitoksia, kiitoksia sinne kaikille. Tää arvostus ja kaikkihan on aina vitun mahtavaa, eli minä arvostan. Kiitos tästä palkinnosta. Ja sori nyt, kun en oo siellä paikan päällä nyt ottamassa tätä vastaan, mutta on täällä Las Vegasissa kuvaamassa tätä videoa nyt tässä, eli sen takia mä en oo nyt siellä, mutta terveisiä Suomeen. What are you doing in my room, man? What the fuck? Morjesta, kato. Hey, what the fuck, man? Who are you? Hei, mun kaveri tuli tähän nyt morjestaan mua, niin nähdään. Mä lähden tästä. Noni. What is this? Morjesta. Joten kiitos sinne kaikille. What the fuck are you still doing here? Get the fuck out of here, man! Mutta hei, mä lähden nyt tästä. No, moi.